Vuonna 1974 Eino-Juhani Rautavaara halusi luopua 60-luvun kovasta avant-garde-musiikkityylistänsä ja säveltää huilukonserton aivan uudella tyylillä. Minkälaisen huilukonserton hän sävelsi? No kyllä ehkä monipuolisin, joka mä tunnen. Ja siis hyvin värikäs ja mun mielestä se kuvailee Suomen luontoa niin hyvin myös tällä hetkellä, siis ruskan aikana ja vähän tuuli. Siis ja yleensä siis tämä on yksi asia, mistä mä tykkään tosi paljon, että siis se on semmoinen tosi pitkä linjainen, että siis voi hyvin kuvitella, että on ulkona, siis vaikka Lapissa ja voi näkee siis kovin kaukana. Miten huilu on perinteisesti lintuja kuvaava soitin, mutta löytyykö tästä konsertosta jotakin muutakin luontosymbolismia huilulle kuin ne linnut? No tuuli tietysti, miten siis nimi sanoo, Dances with the Winds, että siis joo, se on hyvin luonnollinen soitin, että siis siksi mä myös tykkään tosi paljon soittaa sitä ja siis mun mielestä se on tosi kiva myös, että Rautavaara luo semmoista shamaanilaista siis tyylistä, koska tämä on kyllä huilun alku ja siis maagista, mystistä ja siis hyvin tumma, mutta myös kirkas ja siis vähän in between that.